Perustason ensihoidon opiskelu on melko käytännönläheistä. Opiskellaan paljon tiimioppimisella sekä simuloidaan kaikissa tutkinnon osissa. Perusopinnoissa opiskellaan perushoidon lisäksi vuorovaikutustaitoja, toimintakyvyn tukemista ja edistämistä sekä lääkehoitoa. Kaikkiin tutkinnon osiin liittyy työpaikalla tapahtuvaa oppimista. Itse olin juuri akuuttihoidon jaksolla sairaalan päivystyksessä, jossa opin äkillisesti sairastuneen potilaan hoitoa, itsenäistä työskentelyä sekä moniammatillista tiimityötä. Mä taas olin 8 viikkoa ensihoidossa ja siellä mä opin asiakkaan kohtaamista sekä ensihoidollisia hoitotoimenpiteitä. Perustason ensihoidon opinnot kestävät 2-3 vuotta riippuen opiskelijan aikaisemmasta osaamisesta. Opinnot koostuvat 4 tutkinnon osasta, joita ovat terveyden, turvallisuuden ja hyvinvoinnin edistäminen, toimintakyvyn ylläpitäminen ja edistäminen, ensihoidossa toimiminen ja akuuttihoitotyössä toimiminen. Lisäksi on valinnainen tutkinnon osa sekä kaikille pakolliset yhteiset opinnot.